Joo. Tervetuloa vielä kaikille omasta puolesta. On itse asiassa tosi kiva olla täällä Joensuussa. Mä oon täällä viettänyt suht paljon aikaa mun elämästä sen takia, että mulla on täällä sukulaisia Joensuussa ja Outokummussa äidin puolen sukua. Niin etenkin lapsuudessa paljon on aikaa viettänyt täällä päin, vaikka olenkin kotoisin tuolta Sipoosta, Etelä-Suomesta. Mutta on sillä tavalla oikeastaan rakas paikka mulle tää Pohjois-Karjala myös. Niin oli mukava yllätys, että otettiin yhteyttä ja kutsuttiin tänne. Mä oon siis Kiira Vekman ja kokki, catering-alan yrittäjä titteliltäni nykyään. Ja tässä tämän mun uratarinan aikana sitten selviää, mitä kaikkea muutakin on tullut tehtyä ja ehkä vielä mitä tulevaisuudessa on ajatuksissa. Mutta 28-vuotias oon ja alalla on ollut reilu 10 vuotta. Eli ravitsemusalalla erilaisissa tehtävissä. Nyt lähden erittäin teoreettiselta pohjalta liikkeelle tähän päivään. Mä tosissaan toivon, että tässä mun puheen aikana teille jäisi jotain työkaluja teidän omaa uraa varten. Mä toivon, että saatte vinkkejä ja ehkä ette toista sitten joitain virheitä, mitä mä oon tehnyt teidän puolesta ja näin. Ja tosissaan, että saatte sitten kysyä myös, mitä mietityttää. Mutta tämmönen jäävuoriteoria mulla tuli sosiaalisessa mediassa vastaan itseasiassa viime viikolla ja päätin ottaa sen tähän vielä mukaan. Freud-tyylinen teoria. Ja sen takia, että sattuneesta syystä mediasta mut saattaa tunnistaa. Tuossa vuonna 2013 oli Top Chef-kilpailussa mukana. Ja sen myötä olen päätynyt tuonne mediaan ja milloin olen huippukokki ja milloin olen jotakin muuta. Mutta sieltä näkyy tuommoinen jäävuoren huippu sieltä mediasta. Eli se mun menestys ja se uratarina niin kun huippu ja menestykset ja onnistumiset useimmiten on niin kun esillä, mutta teille, mistä mä haluan etenkin puhua tänään, on sit kaikki se, mitä siellä pinnan alla oikeasti tapahtuu ja kaikki se työ, mitä tässä mun uran aikana on tullut tehtyä. Ja tosissaan kymmenisen vuotta on ollut ravitsemusalalla, se, että mä oon täällä tänään teille puhumassa, niin se on vaatinut kovaa työtä ja se on varmaan se kaiken ydin oikeastaan tässä, että semmoinen asenne työtä kohtaan, joka on varmaan lähtenyt ihan tuolta perheestä ja sukulaisista myös, että ihan pienestä asti on ollut semmoinen myönteinen asenne työntekoa kohtaan ja se on ollut niinku selvää, että mikään ei oikeastaan tule helpolla, vaan että jos haluaa menestyä, niin se vaatii kovaa työtä. Ja sitten tässä on näitä muita tekijöitä vielä, mitä mulla on oman uran aikana sitten selvinnyt ja tullut vastaan. Ja muun muassa erilaisia riskejä, riskien ottamista ja joutuu kohtaamaan ja tekemään ihan sen takia, että pystyy oppimaan uutta ja kehittymään. Joutuu menemään tämmöiselle niin kuin epämukavuusalueelle ja välillä vähän riskipeliä tekemään, että sitten on se mahdollisuus onnistua myös. Pitkiä öitä, pitkiä työpäiviä, varsinkin silloin opiskeluaikoina etenkin, niin ihan pelkkää työtä tai sitten töiden ja opiskelun yhdistämistä, töiden, opiskelun ja alan kilpailujen yhdistämistä, sen tyyppisiä päiviä.
ja pitkiä öitä. Ja itse asiassa tälläkin hetkellä hyvin usein teen töitä myös yötä myöten. Ei ehkä enää semmoista niin sanottua kokin serviisityötä, mutta muun muassa tietokoneella vastailen sähköposteihin asiakkaille keskellä yötä, koska päivällä tulee tehtyä muuta, niin tämän tyyppistä vaatii tällä hetkellä multa se, että menestyn. Ponnisteluita kulkee käsi kädessä näiden kovan työn riskienoton ja pitkien öiden kanssa, että välillä pitää vaan jostakin selkäpiistä etsiä se energia, se halu ja ponnistella, että saa pidettyä sen positiivisen asenteen yllä, että jaksaa tehdä. Mutta tietysti se menestys vaatii, että pitää siitä omasta työstä, että on motivoitunut siihen, niin silloin jaksaa ponnistella silloinkin, kun on, tuntuu, että alkaa olemaan liikaa hommaa, mutta kyllä sitten vaan jaksaa, jos se on tarpeeksi mieluisaa. Epäonnistumisiakin tulee, ne ei välttämättä näy siinä pinnalla, mutta kukaan ei ole täydellinen, en myös minä. Niin se on ihan normaalia, epäonnistua saa tulla virheitä, mutta niistä pitäisi sitten oppia. Et mulla on yhtenä mottona semmoinen, että en pyri toistamaan virheitä. Et virheitä saa tulla ja se on ihan inhimillistä ja normaalia, mutta sitten sit se alkaa harmittaa, jos alkaa toistamaan niitä samoja virheitä. Ja varsinkin koulutuksen, opiskelujen aikana niitä pitääkin tehdä, että parhaiten itse oppii virheestä ja epäonnistumisesta, että ne varsinkin semmoiset jää kyllä mieleen ja sitten pyrkii välttämään. Menestys vaatii sitkeyttä, toimintaa, eli oikeastaan aktiivisuutta. Mikään ei tule itsestään, pitää myös itse olla aktiivinen. Puhutaan nyt vaikka sitten ravitsemusalasta tästä mun omasta alasta, niin mun pitää olla aktiivinen, seurata mitä tapahtuu ja pysyä ajan hermoilla, olla kiinnostunut aidosti ja pitää sitä mun motivaatioa yllä, sitä ammattitasoa, ammattitaitoa yllä. Jatkuvasti. Menestys vaatii kurinalaisuutta. Tietysti puhutaan vaikka huippu-urheilijoista, niin he on sitten erittäin hyvä esimerkki tämmöisestä kurinalaisesta elämästä, mutta myös ihan kuka tahansa, joka haluaa menestyä omalla urallaan, niin tietynlaista niin kuin itse kuria pitää olla siinä elämässä, että sit jos pistää ihan ranttaliksi, niin silloin ei voi ainakaan hirveän helposti niin menestyä. Tai sit se ei ainakaan kestä hirveän kauan se tarina. Tarvii rohkeutta, mutta sieltä pinnan alta löytyy myös epävarmuutta. Eli jos joku epäilee tai mietiskelee, että jännittääkö hän sitä, kun se puhuu tuolla edessä, niin joo, kyllä jännittää. Ja se on ihan normaalia ja mä oon niin kuin oppinut elämään sen kanssa. Että silloin kun mä oon ollut ammattikoulussa tai yläasteella niin, ja vielä ammattikorkeakoulussakin, niin oli niin kuin tosi hankalaa olla vaikka ihan oman luokan edessä pitämässä jotain presentaatiota, mutta nyt ei ehkä ihan samalla tavalla jännitä, mutta kuitenkin on semmoinen niin kuin terve jännitys. Ja se on semmoinen asia, minkä voi niin kuin oppia ajan myötä. Et ei tarvitse ajatella, että nyt niin kuin, jos mä haluan menestyä uralla, että mä en ole tarpeeksi sosiaalinen tai vastaava, niin se ei pidä paikkaansa, vaan siihen pystyy niin kuin oppimaan ja sopeutumaan niihin tilanteisiin, että jos se tuntuu niin kuin epäluontevalta esiintyä tai näin, niin kaikkeen voi tottua, niin on minäkin, että ei hätää.
menestys vaatii muutoksia. Muutoksia esimerkiksi elämään ja sitten semmoista tietynlaista niin kun, joustavuutta ja tota, elämän priorisointia. Menestyksen alla tai takana on kritiikkiä, jota tulee kritiikkiä ja palautetta eri suunnista melkein jatkuvasti, varsinkin jos on niin kun, mediassa esillä esimerkiksi, mutta myös voi tulla ihan kollegoiltakin alalla kuin alalla. Ja sitä kannattaa oppia jo nyt niin kun, mahdollisimman nopeasti vastaanottamaan sitä palautetta ja kritiikkiä ja sitten myös toisaalta niin kuin suodattamaan, että ihmiset voi olla töykeitäkin välillä, niin sit pitäisi oppia sieltä sitten suodattamaan semmoiset vähän tota, turhat kritiikit, mutta tota, sitten koittaa huumorin ja muun avulla muuttaa niitä asioita niin kuin semmoiseen muotoon, että niistä voi oppia jotakin. Sehän siinä palautteessa tai kritiikissä onkin se tärkein, että vaikka nyt joku asiakas kommentoi jotakin ruokaa tai palvelua ravintolassa, niin tota, ei kannata ottaa liian henkilökohtaisesti sitä, vaan et yleensä se kohdistuu johonkin asiaan. Ja varsinkin jos itse annatte palautetta, niin koittakaa, että se kohdistuu johonkin asiaan, ei johonkin ihmiseen henkilökohtaisesti, niin silloin siitä pystyy niin kun kehittyä ja silloin se on oikeassa muodossa. Menestyksen takana on pettymyksiä ja vastoinkäymisiäkin ja torjumisia. Vähän tämmöisiä ehkä negatiivisia sanoja, mutta kuitenkin niin kuin, pettymykset, vastoinkäymiset, torjumiset, se mikä ei tapa, niin se vahvistaa. Niin tota, se ei ole huono asia, että niitä tulee. Niistä niin kuin jotenkin aina, jos käy siellä pohjalla, niin sitten sieltä yrittää aina niin kuin nousta vähän korkeammalle kuin viimeksi. Että tota, hetki menee, mutta sitten kun sieltä ponnistelee, niin sitten taas siinä matkalla miettii, että mitä tästä voi oppia ja miten mä voin olla parempi. Että sekin on ihan normaalia, että kaikki ei aina mene niin kuin haluaa tai toivoo, vaikka parhaansa tekisikin. Ja se on ihan normaalia. Menestyksen takana on uhrauksia, eli saattaa vaikuttaa esimerkiksi, jos oikein alkaa tekemään töitä oman tota menestyksen uran eteen, niin silloin ei ole aikaa yhtä paljon olla kavereiden kanssa esimerkiksi, vaikka haluais viikonloppuisin lähteä vähän tuonne kaupungille ja muuta, niin mä ainakin itse jouduin silloin sitten valitsemaan sen tien, että mä teen joko töitä tai harjoittelen kilpailuihin tai muuta hyvin usein sitten viikonloppuisin ja iltaisin. Ja se oli tietynlainen uhraus silloin nuoruudessa. Mutta nämä ehkä mitä pinnan alla on, saattaa vaikuttaa negatiivisilta, mutta mä kuitenkin loppupeleissä itse koen, että kaikki tämä on niinku positiivista ja auttaa siihen menestykseen. Sitten vähän reseptiikkaa. Jos meinaa pärjätä, niin mä kehotan miettimään jotakin niin kuin selkeitä tavoitteita. On se sitten vaikka semmoinen, että mä haluaisin joku päivä olla jossain tietyssä ravintolassa töissä, tai mä haluaisin joku päivä olla keittiömestari, mä haluaisin joku päivä olla hovimestari, tai näin. Joku tämmöinen kuitenkin niin kuin realistinen tavoite. Ne auttaa siinä sitten tekemään niitä valintoja, joita pitää tehdä niin kuin opintojen suhteen ja elämän suhteen muutenkin. Mutta sitten tarvii myös jotain tämmöisiä innostavia unelmia, jota itselläkin on ja koko ajan. Ja niitä kohti mennään ja tehdään töitä. Itellä on ollut tavoitteena 2-vuotiaasta asti, kun mä oon ilmoittanut mun vanhemmille, että musta tulee kokki, niin siitä hetkestä lähtien on ollut vahva tavoite se, että kokin ammatin haluan. Ja unelmia on ollut paljon,
lapsena leikin TV-kokkia, silloin tuli semmoinen kuin kokkisota, sen tyylisiä juttuja tuli leikittyä ja unelmoitu, että tai mä oon kuulemma sanonut, että mun isoveljelle, että mä oon joku päivä TV-kokki, niin se oli vaan naureskellut sille, mutta tota, vähän sattuman kautta ja kovan työn avulla, niin sitten nykyään siellä onkin. En sano, että se on mikään, missään nimessä mikään, niin kuin, mikään korkein tavoite, mikä kannattaa olla, mutta tota, mut se oli itsellä semmoinen niin kuin unelma, mikä sitten jossain vaiheessa kaiken kovan työn avulla ja sitten tiettyjen valintojen avulla tulikin sitten yhtäkkiä niin kuin realiteetiksi vähän vahingossa. Ja on ollut semmoinen unelma, että joku päivä teen keittokirjan, niin se on nyt tässä. Tuli tänä kesänä tuossa ennen juhannusta. Sen tyyppisiä unelmia. On unelmaa ollut omasta yrityksestä, omasta ravintolasta. Mulla on ihan pienestä lapsesta asti ollut aito motivaatio, tahtoa ja intoa palvella asiakkaita, olla tota kokki ja olla siinä mahdollisimman hyvä. Ja se tosissaan auttaa jaksamaan, jos pystyy valitsemaan semmoisen ammatin tota, josta oikeasti pitää, niin sit sitä jaksaa tehdä yötä päivää, jos siitä tykkää. Tässä reseptissä on myös elämän priorisointia. Jos meinaa päästä sinne huipulle, niin sit tosissaan joutuu välillä tekemään semmoisia vähän epämiellyttäviä valintoja ja uhraamaan siihen aikaa, siihen, että pystyy kehittymään. Pitää tasapainottaa elämää, että jos on semmoinen raipuli elämä, niin siinä on hirveän vaikea sitten kehittyä siinä ohessa, että pitää tasapainottaa elämä. Sitä tarvii jonkunlaista tukiverkkoa, perhettä ja sitten hyvät ystävät auttaa siinä myös, että vaikka on kiire ja saattaa mennä kuukausiakin, ettei nää jotain ystäviä, niin sitten edes voi välillä soittaa tai Facebookissa kirjoitella, niin sekin auttaa. Että voi välillä puhua jostain muusta kuin työstä tai koulusta, niin sekin on hyvä. Se tuo semmoista tasapainoa. Koittaa löytää joku harrastus myös, mikä välttämättä sit ei liity siihen omaan työhön. Että itsellä kyllä menee tämä työ ja harrastus vähän niin kuin ristiin ja rastiin, mutta kyllä yritän ainakin edes liikuntaa harrastaa niin, että välillä niin kuin ajatukset käy jossakin muualla. Ja samalla kun pysyy terveenä, niin jaksaa tehdäkin sitten töitä. Jos meinaa menestyä, niin sitten kun tulee uusia haasteita vastaan, niin niitä pitäisi uskaltaa ottaa vastaan. Niitä pitää myös vähän etsiä, pitää olla silmät ja korvat höröllä haasteiden suhteen ja tosissaan sitten mennä tuulta kohti ja uskaltaa haastaa itteensä. Omalla kohdalla yksi varmaan isoin tämmöinen haaste on ollut sitten se Top Chef-kilpailuun osallistuminen. Se, että sinne sai kerättyä sen rohkeuden ja lähteä siihen mukaan. Se, että menestyy ja saa niin kuin sen pysymään yllä, niin tarvii jatkuvaa kehittymistä. Meidänkin ala on semmoinen, että ikinä oikeastaan ei ole valmis. Ei ole valmista kokkia, koska tämä niin kuin kaikki, mikä on ympärillä, niin muuttuu koko ajan. Asiakkaat muuttuu, asiakkaiden tarpeet muuttuu, trendit ynnä muut, ja siinä niin kun meillä on valtava työ pysyy perässä, niin pitää niin kun olla myös semmoista halua oppia, että ei kannata ajatella niin, että no niin, mä käyn nyt tämän 3 vuotta kouluun, sen jälkeen menen töihin ja sit mä oon valmis ja se oli siinä. Siinä
pystyy kyllä tehdä työtä ja saamaan sen palkan, mutta silloin ei oikein siitä pääse etenemään, jos tuntuu, että on valmis. Silloin sitä helposti sitten jämähtää siihen paikkaan. Pitää niin kuin ymmärtää se, että koko ajan tulee kehittyä. Yksi varmaan tärkeimmistä menestyksekkään uran reseptin ainesosista on verkostoituminen. Eli kontakteja tarvii ja niitä kannattaa nyt jo alkaa haalia. Niitä saa esimerkiksi työharjoittelupaikkojen kautta. Kaikkien kanssa ei tarvi olla paras kaveri, mutta kannattaa yrittää niin kun tutustua ihmisiin. Alkaa nyt jo luomaan itselle semmoista verkostoa alalle ja myös alan ulkopuolelle ja niin kuin mahdollisiin asiakkaihin. Muistakaa se, että kaikki on periaatteessa potentiaalisia asiakkaitakin tulevaisuudessa. Ja sen avulla pääsee sitten, voi päästä oikeastaan mihin tahansa vaan, kun aloittaa sen verkostoitumisen ja ymmärtää sen arvon siinä. Reseptin toinen tärkeä osa on se kova työ. Sitä työtä tulee tehdä, että oppii tämmöisessä ammatissa, jossa niinku se käden taito ja tekeminen on varmaan se ydin, niin se työnteko on tärkeää siihen, että pystyy menestymään, oppimaan ja kehittymään. Niin ei saa pelätä työntekoa. Sitä voi ainakin, jos ei jaksa ihan joka päivä tehdä pitkää päivää, niin tekee sitten vaikka jaksoissa tai näin, niin oppii paljon, että suosittelen tekemään töitä myös koulun ja työharjoittelujakseen lisäksi, etsimään jonkun ekstra työpaikan tai sitten käydä ihan koevuoroja tekemässä erityylisissä paikoissa ja näin. Siitä oppii ja näkee paljon. Yhdessä päivässäkin voi oppia todella paljon siitä, että miten asioita voi tehdä tai miten niitä ei kannata tehdä. Reseptiin kuuluu myös muutamia epäonnistumisia. Niin kuin sanoin, se on ihan inhimillistä ja normaalia. Ja se kuuluu tähän hommaan, että niitäkin tulee välillä. Mut sitten se, mikä saa jaksamaan, niin on ne onnistumisen hetket. Silloin, kun on tehnyt tosi paljon töitä ja sitten onnistuu jossain, niin se on se, mikä saa jaksamaan ja saa niin kun taas tekemään enemmän töitä ja menestymään paremmin. Sitten mä vielä lisäsin tähän ripauksen onnea tähän reseptiin. Ehkä voisin kuvailla sen onnen niin, että ole oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Silloin kun tulee niitä haasteita, silloin kun sieltä verkostosta tulee jotakin mahdollisuuksia, niin ne pitäisi ottaa vastaan. Vaan niin kuin tekemällä ja olemalla aktiivinen pystyy menestymään. Mutta tosissaan se edellyttää sitä, että on oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja oikeasti niin kuin sopivia ihmisten ympäröimänä. Niin silloin voi menestyä ja voi tulla mahtavia elämyksiä, onnistumisen hetkiä. Mä jo mainitsinkin siitä, että mä olin parivuotias, kun mä oon ilmoittanut mun vanhemmille, että musta tulee kokki. Sen takia tää mun lapsuus on tässä nyt, kun mä alan puhua mun omasta uratarinasta. Sieltä lähtee tosi vahvasti moni semmoinen tekijä, joka ainakin mun omasta mielestä vaikuttaa siihen, että mä oon tässä tänään. Mun perhe, mun sukujuuret, mulla löytyy sukujuuria, niin kuin sanon, täältä Pohjois-Karjalasta ja sitten länsirannikolta päin, tai Länsi-Suomesta. Ja itse olen sitten kasvanut tuolla Sipoossa, Etelä-Suomessa, maalla. Ja olen saanut lapsesta asti olla niin kuin raaka-aineiden lähellä. Mä oon aina nähnyt mistä raaka-aineet tulee. Meillä on ollut omat marjaviljelmät. Me ollaan aina kalastettu myös täällä
täällä Pohjois-Karjalassakin paljon kalastanut ja on saanut olla mukana metsästysreissuilla. Ollaan aina poimittu sieniä, marjoja ja näin. Mulla on ollut sillä tavalla niin kuin selvää se, että mistä raaka-aineet tulee. Sen myötä on tullut tietty kunnioitus raaka-aineita kohtaan. Ja se on varmaan se niin kuin suurin hyöty, mitä niin kuin lapsuudesta asti on jäänyt. Se, että osaa kunnioittaa niitä raaka-aineita. Sen takia haluan jo lapsuudesta mainita, kun uratarinasta puhutaan. Ja siinä haluan myös niin kuin muistuttaa teitä, että arvostakaa sitä myös nyt jo. Et mulla kesti aika kauan niin ymmärtää se, että oikeasti niin kuin kaikki on lähtenyt jo lapsuudesta. Ottakaa sieltä itselle sitä inspiraatioa ja sitä niin kuin semmoista voimaa. Sitten voisin kertoa omat opinnot ja alaan liittyvät tärkeimmät oppilaitokset löytyykin tuosta kuvasta. Mutta mä oon tosissaan käynyt mun peruskoulut siellä Sipoossa ruotsin kielellä, vielä vuoden ruotsinkielistä lukioa, koska ensimmäisellä kerralla, kun hain perhoa, niin en päässyt sinne, hain kokkilinjalle. Mä siinä sitten vuoden kävin lukioon ja hain uudestaan ravintolakouluperhoon. Siinä aikana oikeastaan ensimmäinen ravitsemusalan duuni, jossa ei lueta jäätelökioskia siihen, jonka takia hain hygieniapassin, niin ensimmäinen ravitsemusalan duunipaikka oli Nikkilän terveysasema, terveyskeskus Sipoossa ja sen suurtalouskeittiö. Menin sinne kesäapulaiseksi ja jäin sinne sitten itse asiassa pidemmäksi aikaa ja siihen asti, että aloitin ravintolakoulun, niin olin siellä ekstrana. Nikkilässä Sipoossa ei siihen aikaan hirveästi muuta ruoka-alan työtarjontaa ollutkaan, niin sen takia hakeuduin sinne. Siellä tiskasin muun muassa ja tehtiin ruokaa terveyskeskuksen potilaille ja tarhoille ja muille julkiselle puolelle siellä Sipoossa. Ja se on niin kuin ihan yhtä arvokas työpaikka kuin mikään muukaan mun CV:ssä. Sieltä opin todella, todella paljon. Ja siksi mä haluan myös mainita siitä, kun puhutaan mun urasta. He oli ensimmäisiä, jotka niin sanotusti hyväksyi mut työyhteisöönsä ja tälle alalle. Sen jälkeen tosissaan alkoi opinnot 2014 ravintolakouluperhossa. Ja se oli oikeastaan aika ekana vuonna sitten tai sen jälkeen, niin mä pääsin perhon kilpailuryhmään, kilpailuvalmennukseen. Ja se tarkoitti siis sitä, että se vapaa-aika, mikä siinä opintojen ohella ja sitten työnteon ohella jäi, niin se sitten käytettiin kilpailuvalmennukseen. Toki kun oli silloin paljon nuorempi, niin kyllä siinä jakso jotain muutakin tehdä kavereiden kanssa, mutta se oli jo silloin alkoi semmoinen hektinen elämäntyyli ja uralähtöisyys. Ja se, että kovaa tehtiin töitä, opiskelu, ekstra duuni ja kilpailuvalmennus, niin ei siinä ihan hirveän montaa tuntia jää yli nukkumisen ohella, jos sitä halusi tehdä, niin viikkoon. Ja sitten perhon jälkeen oikeastaan työelämään sitten muutamaksi vuodeksi. Perhon aikana pääsin hyvin työharjoittelupaikkoihin, joka kannattaa olla teillä tavoitteena kans nyt jo ilman laajalta skaalalta sitä työharjoittelukokemusta opintojen aikana. Ja silloin saatte sitä verkostoa syntymään ja sitten saa niitä hyviä duunipaikkoja. Mä menin sitten perhon jälkeen Haikon kartanoon töihin ja sitten sieltä,
sieltä sitten pääkaupunkiseudulle duuniin Mammaro-osaan. Ja yläasteen aikana mä olin oikeastaan jo päättänyt, että joku päivä musta tulee restonomi. Niin sitten hakeuduin tuonne Haaga-Helian ammattikorkeakouluun. Toinen tavoite, mikä mulla oli ollut kans yläasteikäisessä asti, niin oli se, että joku päivä mä joko opiskelen tai teen töitä Ranskassa. Niin mä aloitin ranskan kielen opinnot kans yläasteikäisenä. Ja Haaga-Heliassa oikeastaan sitten heti jo ensimmäisenä vuonna tuli semmoinen tilaisuus, että pystyi hakemaan semmoiseen paikkaan kuin Institut Paul Bocuse, sijaitsee Lyonissa, Ranskassa. Niin siellä 4 kuukautta opiskella ranskalaista gastronomiaa, niin se istui aika hyvin siihen mun tavoitteeseen, mikä oli ollut jo sitten yläasteikäisestä se, että joku päivä Ranskassa opiskelemassa, niin mä sitten tietysti heti hain siihen ja pääsin. Eli vuonna 2010 mä sitten opiskelin 4 kuukautta Lyonissa. Tuossa on kuva valmistujaispäivältä sitten muutaman cheffin kanssa. Palataan vähän takas vielä ajassa, eli Haaga-Helian aikana. Sen lisäksi, että kävin tuolla Ranskassa, niin myös tein töitä, työharjoitteluita, esimiesharjoitteluita, ekstra duunia. Ja sen lisäksi menin mukaan, meidän luokasta perustettiin Suomen juniori maajoukkue ja me käytiin Dubaissa kilpailemassa. Se vaati aikamoista aikaa, me muun muassa nukuttiin viikonloppuja siellä koulun sohvilla, että saatiin treenattua sitä kilpailua varten niin kuin useita päiviä putkeen. Sen tyylistä hommaa koulun ja töiden ohella. Ja sitten itse asiassa sen Dubain jälkeen sitten sinä keväänä lähdin Ranskaan opiskelemaan. Ja sitten kun sieltä tulin takas Ranskasta, niin sen kesän aikana mut valittiin Suomen kokkimaan joukkueeseen. Se sitten otti sen mun vapaa-ajan siinä Haaga-Heliassa vielä niiden parin viimeisen vuoden aikana, niin treenasin sitten Suomen maajoukkueen kanssa. Mä myös valmistuin Haaga-Heliasta ehkä vähän nopeammin kuin normaalisti. Se on normaalisti 3,5 vuotta. Mä vedin sen 3 vuoteen, koska mulla sattui tulee semmoinen sopiva tarjous tuolta kentältä. Saatiin yhden luokkakaverin kanssa mielenkiintoinen suurtalouskeittiöpuolen opinnäytetyöaihe. Ja päästiin sen kanssa käytiin sen verran hyvissä ajoin, että sitten pistettiin vauhtia myös muiden opintojen kanssa. Ja sitten me valmistuttiin Sailan kanssa niin 3 vuodessa Haagasta. Mutta se vaati erittäin kovaa työtä. Ja tosissaan Haagan aikanakaan ei sitä vapaa-aikaa ihan hirveästi ollut, mutta tosissaan kun tämä mun ammatti on mulle niin kuin myös tavallaan rakas harrastus, niin se ei niin kuin tunnu pahalta se, että päivät venyy ja on tavallaan koko ajan tämän niin kuin ammatin parissa, kun on tarpeeksi mielenkiintoisia projekteja ja aiheita päällä. Sitten vielä Ranskasta. Tosissaan sain sen mun yhden haaveen toteutumaan siinä, että pääsin sinne Lyoniin opiskelemaan 2010. Ja mä erittäin lämpimästi suosittelen lähtemään vaihtoon ulkomaille jossakin vaiheessa elämää, opintoja tai uraa tai töihin ulkomaille. Varmaan aika monella nousee saman tien semmoinen tunne, että ei osaa mitään kieliä tai ei ole tarpeeksi sosiaalinen tai muutenkin tuntuu niin kuin, voi tuntua vähän liian jännältä semmoinen, että lähtee, mutta kerää sitä rohkeutta jonkun aikaa vielä ja sitten miettii, mikä olisi itselle mahdollisimman mielenkiintoinen paikka hankkia lisää kokemusta ja oppia ja sitten vaan ottaa ja lähtee, koska
se on ihan korvaamatonta se kokemus, mitä sieltä saa. Sen myötä myös oppii arvostamaan sitä, mitä meillä täällä on. Se, että käy jossakin ulkomailla töissä tai harjoittelussa opiskelemassa. Niin suosittelen. Itselleni sieltä tuli aivan mahtava maailmanlaajuinen verkosto alalle. Ja sen lisäksi sieltä tuli aviomies, joka on myös kokki. Eli Michelhan on kolumbialainen. Ja nykyään sitten pyöritään yritystä yhdessä. Mutta en sitten todellakaan kadu tätä reissua, että tuli lähettyä Lyoniin. Ja suosittelen teille myös opintoja. Ja vielä semmoinen pointti tästä, että sinä vuonna kun mä siellä opiskelin, niin valittiin sen vuoden meidän niin kuin tämän Worldwide Alliancein ryhmästä sen kurssin, vuosikurssin parhaimmaksi opiskelijaksi Mr. Wang Taiwanista, joka ei puhunut ei ranskaa eikä englantia, mutta hän sillä omalla asenteellaan ja motivaatiollaan pärjäs niin hyvin, että hänet sitten valittiin sen vuoden parhaimmaksi opiskelijaksi ja sai tämmöisen erikoismaininnan. Ja se on ehkä mun mielestä semmoinen, mikä teidän kannattaa pitää mielessä, että vaikka te osaisitte sujuvaa ranskaa ja menette sinne opiskelemaan, mutta jos ei se niin kun asenne ja motivaatio ole kohillaan, niin sitten sekään ei riitä, että puhuu kieltä. Että pitää olla semmoinen nöyryys ja into sitä kohtaa, mitä ikinä tekeekään. Mä luulen, että te olette saaneet katsoa mun CV:n tässä etukäteen. Jos ette ole, niin se varmaan löytyy sähköisenä. Sieltä löytyy mun työharjoittelupaikat ja työpaikat, jotka on niin kun portaittain vienyt tähän, missä mä tänään oon. Haaga-Heliasta mä sain sen tarvittavan opin ja sen restonomikoulutuksen, jonka mä tarvitsin yhden mun unelman toteuttamiseen, eli siihen yrittäjyyteen, siihen, että mä voin tänä päivänä pyörittää mun miehen kanssa pitopalvelu- ja konsultointiyritystä. Niin, käykää katsomassa mun työpaikkoja, mutta siellä se on aikamoinen kirjo, että tosissaan suurtalouskeittiön tiskaamisesta, niin sitten Michelin tähden paikkoihin, niin kaikkea siltä väliltä löytyy mun uran varrelta. Ja nykyään tosissaan on sitten catering yrittäjä, mutta suuri osa mun työstä on myös konsultointia, eli alan ravintola- ja ravitsemusalan yritysten konsultointia, tuotekehitystä alan esimerkiksi lehtijuttujen kirjoittamista ja niin edespäin. Hyvin moninaista on mun työnteko tällä hetkellä. Mutta tässä varmaan mun uran suurin käännekohta kuitenkin. Eli se, että mä keräsin sen rohkeuden, lähdin siihen Top Chef-kilpailuun mukaan. Mulla oli paljon kilpailukokemusta, mutta en ollut ikinä kilpailu yksin. Niin se oli ehkä se, mikä mua jännitti kaikista eniten, pärjäänkö mä yksin. Mun perhe sai mut rohkaistumaan ja lähtemään siihen mukaan, eikä tarvii sitä katua tänä päivänä, koska se niin kun teki täyskäännöksen mun urassa niin kun suoraan ylöspäin sen, kun voitin tämän kilpailun. Ja sitä myötä meillä oli mieheni kanssa liikeidea, että perustetaan ravintola. Se muutettiin sitten tämän voiton jälkeen, kun se selvisi, niin sitten tehtiin uusi liiketoimintasuunnitelma ja perustettiin pitopalveluyritys sitten sinä keväänä, kun tämä Top Chef tuli telkkarista. Ja sen jälkeen niitä hommia on tehty. Mä haluan täällä vielä tässä yhteydessä niin naisille sanoa muutaman rohkaisevan sanan tästä alasta. Pystyy pärjäämään hyvällä huumorilla ja näin, että pyrkikää ottamaan sitä feedbackia, niitä juttuja, mitä siellä kentällä kuulee, niin tietynlaisella huumorilla. Tietenkään kaikkea ei tarvitse kestää, että jos tuntuu, että joku työpaikka ihan siis
kenelle tahansa, niin on epämieluisa, niin sitten vaan seuraavaan paikkaan. Et etsikää semmoinen työyhteisö, työpaikka, missä viihdytte ja missä niin kun, tunnette olevanne niin kun, itsekin hyviä ja että sopeudutte sinne. Mutta tosissaan naisena saattaa välillä tulla semmoisia hankaliakin tilanteita, mutta niin kun ottaa semmoisella sopivalla huumorilla, niin sitten sitä pärjää kyllä ja jaksaa. Tässä on muun muassa sitten Akselin kanssa, joka oli toi ensimmäinen Top Chef-voittaja, ja sitten Stefan Richteri tuolta Ameriikan Top Chefista, niin mä olin mukana sitten perustamassa sitä Stefan Steakhousea Helsinkiin. Se tapahtui silloin sen Top Chef-voiton jälkeen, mä tapasin Akselin siinä finaalissa, niin hän sitten pyysi mut siihen mukaan ja lähdin sitten mukaan avaamaan sitä ravintolaa ja olin siellä sen vuoden sillä aikaa, kun odoteltiin, että se Top Chef tulee telkkarista ja näin. Niin sitten keväällä, seuraavana keväänä sitten mä siirryn oman pitopalvelun leipiin sitten, kun oli julkistettu se voitto. Niin. Mutta siinäkin sitä verkostoinnin voimaa tulee esiin. Nyt mä vähän tiivistän tätä, pistän vauhtia tähän mun presentaatioon, mutta tässä vielä muutamia pointteja. Jos teillä on yrittäjyyshaaveissa, niin nämä on tärkeitä, mutta nämä on yhtä tärkeitä myös ihan palvelualalla yleisestikin, nämä piirteet. Eli älkää ikinä unohtako sitä asiakaslähtöisyyttä, sitä asiakasta, jonka takia tätä työtä tehdään koko ajan. Et se pitäisi olla niinku se lähtökohta, se, että tätä tehdään palvellaksemme asiakkaita mahdollisimman hyvin. Sellainen palvelualttius pitäisi löytyä ja sitä, sitten taas sitä palvelun tyyliä, sitä pystyy oppimaan. Mutta semmoinen asiakaslähtöisyys pitäisi sisäistää ja pitäisi löytyä. Tarvitaan järjestelmällisyyttä, jos halutaan menestyä. Antaumusta, luovuutta. Tämä on hyvin luova ala ja siis tällä alalla saa olla ja pitää olla luova, että pystyy erottautumaan kilpailijoista ja kollegoista hyvällä tavalla. Niin olkaa luovia ja siinä muistakaa se just, että ne virheet on niin kuin myös sallittuja ja niistä sitten opitaan. Ja oikeastaan parhaimmat innovaatiot tässä maailmassa on syntynytkin virheiden kautta, että sen takiakaan niitä ei kannata pelätä. Tarvitaan sinnikkyyttä, myönteistä asennetta, koittaa aina jostakin löytää se positiivinen juttu, joka saa jaksamaan. Ja sitten ennen kaikkea joustavuutta. Ja siihen just, että pystyy ottaa niitä eri projekteja päällekkäin ja joustaa sinne ja tänne ja samalla saa sitä kokemusta ja oppia koko ajan. Sitten yrittäjän arki, mun arki tällä hetkellä, se on suurimmissa määrin asiakaspalvelua. Joka päivä mä oon yhteydessä mun asiakkaisiin ja yhteistyökumppaneihin ja kollegoihin. Sähköpostitse, puhelimitse, sosiaalisen median kautta koko ajan. Ja vaikka tässä tilanteessa. Se on kovaa työtä. Useimmat mun päivät koostuu erilaisista töistä. Mä teen yrittäjän töitä, mä teen opettajan töitä Haaga-Helian ammattikorkeakoulussa tällä hetkellä. Mulla on 4 eri kurssia siellä tällä hetkellä meneillään. Ja sitten siinä ohessa tätä omaa pitopalvelua ja konsultointia. On ruokavalokuvauksia ja niin edespäin lähes viikoittain, niin paljon on erilaista projektia. Ajankäytön suunnittelua ja sitä, että sitä aikaa menee sillä yrittäjällä siihen yrityksen pyörittämiseen, niin periaatteessa sitä on koko ajan yrittäjä, sitä on koko ajan töissä niin sanotusti, että jos on jollekin muulle töissä, niin pystyy laittamaan sen työpaikan oven kiinni ja lähtemään kotiin, mutta yrittäjä on periaatteessa jatkuvasti niin kuin töissä, ainakin omassa tapauksessa. Ja se on tietysti valinta, että mä toki tiedostan sen, että se on niin kuin oma valinta ja tällä hetkellä on tyytyväinen siihen. Yrittäjän arki on jatkuvaa kehittymistä ja sitten se, mikä siinä on parhainta, on se, että se on ennen kaikkea luovaa, innostavaa ja palkitsevaa. Sen takia mä tätä jakson tehdä. Tuosta voidaan katsoa vielä video, jos on aikaa. Me tehtiin tässä muutama viikko sitten niin
tämän meidän keittokirjan pohjalta niin muutama video, jota me saadaan tuolla sosiaalisessa mediassakin muun muassa jakaa. Se on oikeastaan meidän ainut markkinointikanava tällä hetkellä, sosiaalinen media, ja media yleisesti on mun omien projektien myötä niin meidän markkinointikanavat. Voidaan katsoa, minkälainen video tehtiin tuossa hetki sitten. Mutta tehtiin tuosta meidän kolumbialaisesta kurpitsakeitosta. Nyt haluan kiittää. Mulla meni vähän yli aikaa tästä, kun lähden puhumaan, mutta kiitos teille, että jaksoitte kuunnella. Tässä on meidän keittokirjan kansi, ja sitten löytyy tästä vielä, jos joku haluaa tuosta tauolla vaikka katella sitä, mutta tosissaan on sillä tavalla ylpeä tästä, kun tosissaan on ollut niin kuin pienestä asti haaveessa se, että joku päivä on tehnyt oman keittokirjan, on iloinen, että se on toteutunut tänä vuonna. Ja on vielä saanut tehdä sen mun miehen kanssa. Melkein 10 minuuttia aikaa. Vielä? Niin. Onks toi kahteen asti on sulla aikaa? Okei, mä luulin, että vattiin välillä loppuun. No ei sitten hätää, mutta sitten me ehditäänkin keskustella hyvin ja saatte kysyä. Ja sit mulla oli tosta, saatte poimia ja sosiaalisessa mediassakin, niin sitten tykittää kuvia menemään noilla hashtageilla, mutta tosta saatte vielä joulutarjouksen teille, jos joku innostuu tuosta kirjasta, niin kokeilemaan. Tietysti niin kun se on mulle niin tuore lapsi, niin tykkään puhua siitä meidän kirjasta. Ja meillä on tällä hetkellä kirjan suhteen markkinointi niin kun käynnissä, niin siitäkin saa kysyä. Me itse asiassa tässä kaiken työn ja yrittämisen ohella, niin vuosi 4 kuukautta sitten meille syntyi tytär, niin semmoinen elämänmuutos on myös tullut tässä lähiaikoina, semmoista uutta perhe-elämääkin tässä kaiken yrittämisen ja muun ohella niin opetellaan, mutta sekin meidän pieni ilopilleri saa jaksamaan. Semmoinen tarina mulle, ja nyt jos sitä aikaa tässä on sopivasti, niin mä toivon, että teille on tässä tullut kysymyksiä puheen aikana. Jussi pisti ekana käden pisteen. Oletko sinä itse suunnitellut tuon logo? Yrityksen logo? Meidän yrityksen logo. Se on itse asiassa Kolumbiassa meidän kaveri on suunnitellut. Se oli silloin 2012 ennen vuodenvaihdetta. Mä olin voittanut sen kisan, mutta siitä hän ei saanut kenellekään puhua vielä 1,5 vuoteen, mutta me aloitettiin jo sitten sen meidän yrityksen suunnittelut, ja me oltiin Kolumbiassa silloin noin kuukausi, niin sinä aikana siellä yksi AD, Mitchellin ystävä, niin suunnitteli meillä logon ja sitten nettisivut, ne nettisivut on kyllä muuttunut tässä itse asiassa tänä vuonna, mutta logo on pysynyt. Mutta kontaktien kautta semmoinenkin löytyy. Ja hyvä näkemään tuolla. Kiitos. Ja siihenhän tietysti meidän, kun siinä muuttui se liiketoimintasuunnitelma, kun me oltiin ajateltu ravintolaa, sitten muutettiin se pitopalveluksi, niin sitten just kun oli tullut se Top Chef-voitto, niin haluttiin tietysti, että meidän yritys niin kun löytyy kaiken sen medianäkyvyyden avulla, niin sen takia tuli sitten mun nimikirjaimet siihen ja nimi siihen meidän pitopalveluun. Nimeä. Mä yritin keksiä vaikka mitä nimiehdotuksia meidän pitopalvelulle, mutta mun mies oli sitä mieltä, että se on kyllä Kiiro-Rekman Catering Consulting, että saadaan hyödyksi se näkyvyys, mitä siinä tuli sitten Sopsefen myötä. Täällä oli jollain muulla kysymys. Joo. No siitä kun oli siellä Ranskassa, niin miten Ranskassa kun oli, niin miten ne otti Ratsalotti nuoren opiskelijan vastaan, kun se on varmaan ollut aika kokeneita niin opettajia ja keittiömesuunnitelmia, niin miten ne niin kuin alussa kohteli tai sillä tavalla kumminkin Suomesta meni sinne, oliko se heti tuonne lämmin vai katsoiko ne vähän, kun osaat sen lähteä? Mä luulen, että siihen vaikuttaa todella paljon se niin kuin jokaisen oma asenne. Et, koska se niin kuin, vaikka ei haluskaan, niin se niin kuin paistaa kuitenkin sieltä läpi. Et jos on semmoinen niin kuin sopivan nöyrä ja sopivan innostunut,
normaali ihminen, niin kuka tahansa niin kuin, ottaa sut vastaan myös niin kuin sen mukaisesti. Ja siinä ei tarvii minkään näköistä edes, niin kuin mä jo niin kuin mainitsin ton Mr. Wangin, niin ei tarvii osata edes kieltä, että pystyy tulemaan ihmisten kanssa toimeen ja pystyy oppimaan varsinkin tämmöistä kädentaitoa. Niin mutta siellä otettiin tosi hyvin vastaan ja siellä oli tosi niin kuin laidasta laitaan eri ikäisiä ihmisiä. Meitä oli ympäri maailmaa ihmisiä, Aasiasta, Euroopasta, Pohjois- ja Etelä-Amerikasta opiskelijoita. Meitä oli 40 ja on joka vuosi. Niin oli aikamoinen kulttuurisoppa. Ja kyllä siellä niin kuin ihan sama, mikä tausta oli, niin pystyi pärjäämään, jos vaan näytti, että haluaa oppia. Et esimerkiksi nyt tähän oppilaitokseen ei kannata mennä niin kuin sillä asenteella, että mä oon valmis kokki ja mä tuun tänne näyttämään, mitä mä osaan. Vaan sinne mennään nimenomaan oppimaan ja mennään oppimaan ranskalaisesta gastronomiasta, siitä kulttuurista. Niin silloin siellä kyllä otetaan erittäin lämpimästi vastaan. Jotta, mulla tuli tuosta kirjasta semmoinen, että onko se ihan niin kuin, perinteisiä niin kuin latinoruokia, vai onko siinä enemmän sitten vähän niin kuin meneekö enemmän gourmetin puolelle? Tää ei mene gourmetin puolelle, vaan... Se kieltä. Joo, se voidaan laittaa kieltä. Aloittakaa se vaikka tästä. Elikkä... se itse asiassa tää kirjan idea lähti tuolta Sami Piskoselta. Mä oon tehnyt paljon sen kanssa yhteistyötä, muun muassa Viinilähteen. Niin se sanoi, että miksei me tehdä keittokirjaa yhdessä. Niin siitä se lähti ja alun perin ajateltiin kolumbialaiskeittokirja, mutta sitten muutettiin se, että tehdään eteläamerikkalainen, saadaan siihen vähän niin kuin laajempi kirjo, reseptejä. Ja sitten siitä se lähti, eli me lähtiin niin kuin kohteena oli suomalaiset ruokaharrastajat ja kotikokit. Ja sitten alettiin valitsemaan semmosia meidän omia eteläamerikkalaisia lempiruokia, lempireseptejä, mitä täällä Suomessa pystyy tehdä ja mitä kotikeittiössä pystyisi tehdä. Niin semmoisia reseptejä sinne ollaan valittu ja muokattu. Et siinä oli esimerkiksi kuva siitä lechona possusta, joka on katuruokaa Kolumbiassa. Eli tämmöinen kokonainen täytetty possu, joka kypsennetään noin 16 tuntia uunissa. Me ollaan tehty siitä semmoinen vuokaversio, joka pystyy tekemään kotona. Ja se on yleinen tämmöinen syntymäpäivän ruoka Kolumbiassa, niin me ollaan tarjottu sitä muun muassa sitten syntymäpäivällä täällä ja oli kova hitti ja se mikä siinä eniten yllätti oli, se oli lasten suosikki se lechona, kolumbialainen katuruoka. Et siinä on tosissaan katuruokareseptejä, ne on nyt trendikkäitä, niin siksi haluttiin tuoda niitä meidän kirjaan, koska Etelä-Amerikassa on todella vahva katuruokakulttuuri ja siellä on erittäin paljon. Tuossa on vain ihan pieni pintaraaposu siitä, mitä siellä on, niin tuotiin muutama katuruokaresepti, sitten vähän alkuruokia, pääruokaa, grillausreseptejä, koska sekin kulttuuri siellä on erittäin vahva ja sieltä on vielä paljon tämänkin lisäksi niin paljon hyviä grillausjuttuja, mitä tuodaan jatkossa. Sitten on vähän jälkkäreitä kanssa. Tämä on semmoinen niin kuin kirja, missä on meidän lempireseptejä. Semmoisia, mitä täällä Suomessa voi toteuttaa. Mä olisin mahdollista. Onko vielä kysyttävää? Katsotaanko, siellä on vielä yksin, katsotaan sitten se videon päälle. Miten päälle? Joo, no se ravintola on edelleenkin meidän haave ja tavoite, että se ei ole hävinnyt mihinkään, mutta se Top Chef-voitto ja se, että tiedostettiin se, että siitä tulee sitä näkyvyyttä ympäri Suomen, niin me haluttiin, että me voidaan lähteä asiakkaiden luokse vaikka Rovaniemelle, jos he haluaa sen sijaan, että heidän tarvitsisi tulla nyt vaikka Helsinkiin syömään meidän ruokaa tai mun ruokaa. Niin sen takia me niinku muutettiin se liiketoimintasuunnitelma pitopalveluun. Ja se oli itse asiassa tosi hyvä päätös ja muutos siinä loppumetreillä, että muutettiin sen yritys. Ja tosissaan suurin osa meidän pitopalvelusta on sitten asiakkaan luona asiakkaan tiloissa tai sitten kokkauskursseja, vaikka joku koulun tiloissa tai näin. Turusta on muun muassa muutama vakioasiakas ja Etelä- ja Keski-Suomessa pääsääntöisesti.
toimintaa. Mutta tosissaan pystytään liikkumaan ja mä pystyn tekemään konsultointihommia, mihin ei aivan varmasti olisi aikaa, jos mä pyörittäisin ravintolaa. Et se ravintola sitoo niin paljon, että olisi mennyt aika moni mahdollisuus ohi, jos me oltaisiin se ravintola pystytetty sulla. Joo. Oletko itse keksinyt vaan reseptit? Mä en ole keksinyt niitä reseptejä. Siinä on itse asiassa yksi, joka on niin kuin mun keksimä sillä tavalla, että mä oon käyttänyt eteläamerikkalaisia hedelmiä ja sitten tehnyt siitä semmoisen piiraan. Siinä onkin mainittu, se oli semmoinen passion piiras, siinä onkin mainittu alkuperämaana Suomi. Okay. Mutta muuten reseptit on perinteisiä ruokia sieltä päin tai ruokalajeja niistä maista. Ja sitten me ollaan tehty tuotekehitystä niin, että ne pystyy toteuttamaan täällä Suomessa. Muutama resepti, joka oltaisiin haluttu ottaa siihen, niin jouduttiin jättää pois ainakin toistaiseksi sen takia, että olisi liian hankala löytää raaka-aineita tai muuten, että valmistusmenetelmät ja kotikeittiö on niin hankalia. Niin jätettiin niitä reseptejä sitten pois, mutta muuten on niin kuin perinteisiä ruokalajeja, jotka on muokattu sitten näihin meidän oloihin. Ja sitten ollaan, kun meillä tosissaan sen Institute Bobo Kyysin kautta on verkostoa Etelä-Amerikkaan. Siellä oli ihmisiä Brasiliasta, Kolumbiasta, Chilestä, Perusta ja oliko Venezuelasta vielä. Niin sitten heidän kautta ollaan saatu ideoita muun muassa semmoisista ruokalajeista, mitä meidän kannattaisi niin kuin tuohon ottaa. Et ollaan kysytty heiltä siinä neuvoa ja sitten alettu tekemään tuotekehitystä. Ja kuvissa on sitten Mitchellin ystäviä. Me pari viikkoa viime tammikuussa kuvattiin Kolumbiassa, niin siellä on Mitchellin ystäviä ja sukulaisia sitten kuvissa muun muassa, että se katuruokaosio on siellä Kolumbiassa kuvattu ja sitten niitä fiiliskuvia on sieltä ja sitten itse asiassa Brasiliasta on myös kuvia siinä.